Meillä on iloisia uutisia edullisten ja laadukkaiden tuotteiden ystäville. Ystävällinen ja palveluhenkinen Pirkka-tuoteperhe laajenee asiakasetulähtöisesti koko rahan edestä. Ensi maanantaista lähtien hyllymme notkuvat muun muassa seuraavista houkuttelevista Pirkka-tuotteista. Muodikas italialainen Pirkka-karvalakki, joka lämmittää mukavasti takkatulen ääressä. Vakiovarusteena kaksi imeskeltävää nauhaa. Tyylikäs, täysimittainen Pirkka-flyygeli, josta on iloa myös naapureille. Värivaihtoehdot musta, valkoinen ja Elton Johnin housujen värinen. Trendikäs Pirkka Louis Vuitton käsilaukku. Varsinainen tila-ihme, joka sai tekniikan maailman testissä 5 tähteä. Hei, olen Hannele Espoosta, en siis Vantaalta. Minä ostan joka viikko Pirkka Louis Vuitton käsilaukun ja säästän vuodessa jopa 15 000 euroa. Säästä sinäkin! Laajentuneesta Pirkka-tuoteperheestä löytyy myös kätevä Pirkka-frakki päivittäiseen käyttöön. Pirkka-frakit löytyvät Pirkka-vessapaperien ja Pirkka-hernekeittopurkkien välistä. Äläkä unohda luotettavia Pirkka-käsirautoja, joita on saatavina kaikissa kevään muotiväreissä. Deluxe-mallissa mukana avaimet. Tammikampanjan kärkituotteena tarjolla myös 25-metrinen Pirkka-purjevene. Mukana 2 hengen kokenut ja luotettava Pirkka-miehistö. Kun nostat 2 Pirkka-purjevenettä, saat 3. ilmaiseksi. Terve, olen Hessu Jämsästä, hei. Minä ostan päivittäin Pirkka-purjeveneen. Näin kerään paljon plussapisteitä, joilla saan 2 euron alennuksen frotee-pyyhkeestä. Pirkka-tuoteperhe on minulle tärkeämpi kuin oma perheeni. Seuraa Pirkka-tarjouksiamme, niin kukkarosi kiittää. Ensi viikon tarjouksena muun muassa Pirkka-kerrostalo.